Sense of Fusion tekee järjestelmiä, joilla torjutaan autonomisia aseita. Tänä vuonna, kun me ollaan lähdetty absoluuttiseen skaalautumiseen tuotekehityksessä. Vuoden alussa mä sanoin, että meidän tämän vuoden ainoa tavoite on se, että me pystytään 10-kertaistamaan meidän tuotekehityskapasiteetti, tarkoittaa sitä, että meillä on joku idea siihen asti, että me viedään se kentälle ja se menee oikeasti käyttöön. Ja sen takia me ollaan tehty voimakkaasti rekrytointeja, me ollaan asennettu paikallisia tekoälytietokoneita, jossa tekoäly koodaa meidän juttuja ja tehty iso joukko myös siellä vähän näkymättömiä asioita. Mutta se on nyt selkeästi onnistunut tänä vuonna, että me varsinkin tässä loppuvuoden aikana tullaan esittelemään enemmän uusia teknologisia keksintöjä meidän asiakkaille kuin koko firman historian aikana aiemmin yhteensä. Jos ei sulla ole absoluuttisen positiivista ja optimistista pitkän tähtäimen outlookia ihmisenä, yrittäjänä, missä tahansa roolina, isänä, miksi tehdä sitä mitään? No, tulevaisuus on kuitenkin epävarma, eli täysin varmaa on se, että sä et voi ennustaa tulevaisuutta. Eli se on täysin oman valinnan sisällä, että onko se sun visio siitä, mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan, positiivinen vai negatiivinen. Ajatellaan vaikka, että mikä Sense of Fusionin positiivinen tulevaisuuden visio on. Me tehdään koko ajan töitä enemmän ja enemmän, investoidaan enemmän ja enemmän siihen, että me pystytään tekemään defensiivisestä teknologiasta offensiivista teknologiaa halvempaa ja kehittyneempää. Mä uskon, että tässä seuraavan sukupolven drone-sodassa ja tämä on teknologiakilpailu, koska teknologian tekeminen on vaikeaa ja vaatii paljon älliä ja paljon ällin kanssa mun mielestä kulkee yleensä korkea moraali ja se, mikä edustaa hyvää, niin mä näkisin, että defensiivinen teknologia meidän ja monien muiden yritysten toimesta tulee kehittämään huomattavasti nopeammin kuin se kaikki yllättämään päässyt offensiivinen teknologia ja sitä kautta jarruttamaan sitä, että miten helppo on eskaloida sotaa. Mä haluaisin, että me ollaan autonomisten aseiden torjunnassa kirkkaasti maailman paras yritys ja sitä kautta tästä voisi kokea moni muukin ylpeyttä, että hei, että tehdään Suomessa.